Morjesta moro. Käydään vähän läpi tuolta taustalla näkyvää meidän auton kuivauspuhallinta. Eli kyseessähän on Tokian AD420 Twin Power, eli tämmönen tehokkaampi auton kuivauspuhallin. Eli siinä on tommonen tuplamoottori 200-400 wattia. Sillä saa hyvin autoa kuivautua että koko auton tai sitten kuivavannota yksityiskohtia, että jos muu vetää sitten tuolla kuivausliinalla tai kuivauspyyhkeellä. Joo, katsotaan vähän, että minkälaisia namisko tästä löytyy. Eli yksinkertaisuudessahan täällä löytyy vaan ihan kaksi nappulaa, eli siitä löytyy virta päälle ja sitten on toi voimakkuuden säätö sitten. Eli kun aloitetaan, niin se on hyvä aloittaa, että se on se teho ihan minimillä. Laittaa koneen siis käyntiin. Nyt on kone käynnissä, niin tuosta vaan lisää tehoa. Sitten taas kun lopetetaan, niin rullaa tuosta ihan teho alas ja virta pois päältä sitten. Ja tosiaankin, kun on kyseessä tehokas kuivauspuhallin, niin tässä on aika voimakas ääni. Eli meitä löytyy täältä sitten korvatulppia, niin voi käyttää ihan vapaasti sitten niitä kuulosuojauksia ja suositellaankin käyttämään. Ja sitten täältähän löytyy myös sitten renkaasta tämmöiset lukitustalvat, eli nämä kun painaa tätä pohjaa, niin tämä kone on tuossa lattialla, niin ei sitten liu holtittomasti mihin sattuu, että se kuitenkin aika voimakas puhallus on tässä laitteessa. Ja sitten tähän löytyy tosiaankin kahta erilaista päätä sitten. Tässä on tällainen pyöreä pää, joka on hyvää tuohon kuivaamiseen. Ja sitten voi tietysti, jos haluaa, niin käyttää toista päätä. Se on sitten tällainen pää sitten, että ihan oman maun mukaan, että se on tuommoinen kapeampi ja antaa pikkusen erilaisen puhalluskuvion sitten.